Kiitoksia. — Edustaja Nurminen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies! Fakta on, että tämä hallitus on kaikilla sen uudistuksella parantanut vanhustenhoidon tilaa. Jos me katsotaan tätä, kun hallitus alkoi ja sitoon tätä henkilöstömitoitusta, niin meillä oli marraskuussa 2021 niin puuttu 5 200 hoitajaa ympärivuorokautisesta hoidosta. Sitten vuotta myöhemmin 3 400 ja nyt oli 1 800. Eli me olemme tuhansilla pystyneet nostamaan ympärivuorokautisen hoidon henkilöstöä. Me ollaan monipuolistettu rakennetta. Lailla me ollaan välitön ja välillinen työ erkaannutettu. Meillä on lisätty sairaanhoitaja-aloituspaikkoja, hoiva-avustajia, jotka näkyy vasta viiveellä, koska tämä on ollut niin kauan retuperällä, ja nämä kaikki uudistukset, mitä me nyt tehdään, niin ne näkyy myös viiveellä. Mutta me ollaan parannettu ympärivuorokautisen hoidon tilaa, me ollaan parannettu myös kotihoidon tilaa, perusterveydenhuoltoa, meillä on sote-uudistus, ja siis kaikkia toimia, joilla ollaan vahvistettu vanhustenhoidon tilaa. Viime hallituksella me totuttiin vain heikennyksiin. Kiitoksia. Ja tässä on nyt iso suunnanmuutos. Edustaja Räsänen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Henkilöstö